LPS-loma Kyproksella. Prinssi Albert. Moja, Maja. Sandra. Krugge. Rosa. Petri. Henna ja hänen lapsensa. Sofia. Julia. Chica. Elina. Ja Marika. Onpa ihanaa olla hotelli Sempatilla. Mennään sisään. No eihän me tänne turhaankaan tultu. Päästäisikö me nyt sisään? No tietenkin pääsette. Luulitteko, että turhaan tulitte? Älä matki mua, mä sanoin ton saman ulkona. Kyllä kaikki saa sanoa, mitä ne itse tahtoo. No okei nyt sitten. Saataisiko me nyt se oma huone? Joo, antakaa vain nimenne. Mä oon Sofia. Mä oon Julia. Mä oon Marika. Ja mä oon Petri. Selvä, odottakaa hetki. Joo, tässä on nämä vain. Ja tossa on niin kuin ton tiedot ton mihin hytin. Sehän on laivalla. Onko täällä jossain päin uima-allas? On. Tuosta vaan menette suoraan ovesta, niin siinä tietenkin on se iso sininen allas. Onko se lasten, aikuisten vai molempien uima-allas? Molempien ja terppa. No hei, sitten nähdään. Tää on aika viileetä tää vesi. On tää ihan kylmää, mut totuppa tähän veteen, on tää ihan viileetä. Mä oon niinku kissa ja mä tykkään vedestä. Aika outoa, mut mitä väliä? Onpa tämä lämmintä. Kai me sitten nyt lähdemme, tämä oli mukava pulahtaa täällä vedessä. Mennään sisälle. Ai, on täällä uusia asukkaitakin. Hei. Tämä on todella hyvää. No kyllä tää ihan ok on. Hyi, ei koskaan syö enää pizzaa. Samat sanat. Jostain roskaläjästäkö? Ja sit se niinku sanoi tälleen, että mitä sä teet siellä tyttöjen vessassa? Tämä on minun uksutusalue. Halpukatatohato. Isä! Anteeksi, tytär kutsuu, täytyy mennä. Voi minua parkaa. Niin, kulta? Minä otan todella hyvän kuvan tästä. Tulen julkisesti, koska tuolla on Prinssi Albert! Maha, tuollahan on. Se oli minä, sitä ihmettelit. Kullanuput, on aika herätä. Lähdemme tänään Kyprokselta. Anna mun vielä nukkua. Jos haluatte jatkoa, niin vähintään 20 tykkäystä. Hei hei!